Hei vaan kaikki ihanat! Mä luin toukokuussa 7 kirjaa, joista 3 oli äänikirjoja. Luettuja sivuja oli 1316 ja kuunneltuja äänikirjatunteja noin 34. Ja siis tää oli nyt 3. kerta putkeen, kun mä oon kuukaudessa kuunnellut tai lukenut tasan 7 kirjaa. Toukokuun alussa mulla oli kirjahyllyssä 38 lukematonta kirjaa. Toukokuun aikana mä luin 4 kirjaa, mä hankkiuduin 1 kirjasta eroon ja mä hankin 3 uutta kirjaa. Joten nyt kesäkuun alussa mulla on kirjahyllyssä yhteensä 36 lukematonta kirjaa. Mä olen niin tyytyväinen siitä, että mä oon oikeesti niinku pääsen alemmas ja alemmas tällä luvulla. Tälle puolen vuoden kohdalla alkaa tulla aika selväksi, että mä en tuu saamaan mun kirjahyllyä tyhjäksi näistä lukemattomista kirjoista, mutta ihanaa, että ne on sentään edes vähenemään päin. Kuukauden ensimmäinen kuunneltu kirja oli Saara Turusen Sivuhenkilö, ja nyt tämän myötä mä voin rohkeasti sanoa, että Turusesta on tullut yksi mun lempikirjailijoista. Hän kuvaa vaan niin hienosti ja samaistuttavasti tiettyjä tunteita. Ja siis Anni Kajos on ollut aivan mahtava lukija näihin kirjoihin. Tämänkin kirjan mä ostin heti omaan hyllyyn ihan uudelleen lukua varten. Mä en ollut saanut edes kirjaa vielä kuunneltua, kun mä tilasin tän jo. Tää sivuhenkilö ei noussut mulle ihan yhtä semmoiseksi upeaksi ja mahtavaksi kuin Rakkauden hirviö, mut oli tää silti niin upea ja mahtava, että mä annoin tällekin 5 tähteä. Turunen kirjoitti tässä niin hienosti siitä, miten helpompaa ja erilaista olisi kirjoittaa, jos olisi mies. Sen johdosta mulla on koko kuukauden soinut Taylor Swiftin The Man-biisi päässä. Mä en pääse siitä nyt ollenkaan eroon. Sivuhenkilö on siis autofiktiota ja kertoo siitä, kun Rakkauden hirviö on julkaistu ja sit niistä sen jälkimainingeista. Sitten kuukauden kotimaiset pettymykset oli Aki Ollikaisen Musta satu ja Katja Ketun Piippuhylly. Nämä osoittautui just semmosiksi kirjoiksi, jonka takia mulla oli joskus joitakin vuosia sitten semmoinen tosi epäluuloinen olo kotimaista kirjallisuutta kohtaan, ja mä en halunnut lukea kotimaista kirjallisuutta, koska mä luulin, että se on kaikki tämmöstä. Annoin näille molemmille 1 tähden. Tää Musta satu kiinnosti mua alun perin enemmän silleen etukäteen, koska se Tattarisuon tapaus vaikutti tosi kiinnostavalta. Tää tapaus ei kuitenkaan kantanut hirveän pitkälle tässä kirjassa. Molempien kirjojen ongelma oli aivan tarpeeton seksi. Ihan turhaa. Mut sit taas toisaalta mä en tiedä, voiko sanoa, että kirjassa on tarpeetonta seksiä, jos kirja on pelkkää seksiä. Ja raiskauksia, ja seksiä, ja raiskauksia, ja vielä vähän raiskauksia ja seksiä. Piippuhyllyssä ainoa hieno asia oli se, miten eri novelleissa kietoutu näiden samojen tyyppien kohtalot jollain tavalla yhteen. Mut muuten tää oli ihan huono. Enkä voi todellakaan suositella. En todellakaan. Sitten mä kuuntelin äänikirjana Inga Maggan Varjonyrkkeilijän. Sen lukija oli Emma Louhivuori. Tää on tämmönen 2 nuoren nyrkkeilijänaisen näkökulmasta kerrottu esikoisromaani. Tässä kirjassa Lolan ohjaamalle grafiikkakurssille osallistuu tämmönen nuori nainen. Ja osoittautuu, että hän on myös nyrkkeilijä ja hänen isänsä on Lolan vanha valmentaja. Tämä valmentaja käytti luottamussuhdettaan näihin valmennettaviinsa todella törkeästi hyväksi, ja tämä hänen tyttärensä ei tietysti tiedä tästä asiasta yhtään mitään. Ja tämä kirja on jaettu 2 osaan, ensin Lolan kertomana niitä fiiliksiä, mitä tapahtuu, kun tämä tytär tulee sinne hänen kurssilleen, ja sitten hänen muistojaan teini-iästä, mitä silloin sen valmentajan kanssa tapahtui, ja sitten toinen osio on tämän valmentajan tyttären näkökulmasta. Tämä oli mun mielestä tosi vahva esikoisteos, mutta mulle se jotenkin jäi vähän vajaaksi, koska mua ei hirveästi kiinnostanut ei nyrkkeily eikä se taidegrafiikka, ja niihin keskityttiin jotenkin tosi paljon, niin jotenkin ei ollut tarpeeksi kiinnostusta, niin mä annoin tälle sitten 3 tähteen. Sitten mä luin seuraavaksi Alice Osmanin Radio Silencein. Tätä on hehkutettu ihan törkeästi englanninkielisessä kirjasomessa, ja siksi tämä olikin vähän pettymys, mulla oli ihan liian suuret odotukset tätä kohtaan. Jotenkin kaikessa yksinkertaisuudessaan podcastin fani ystävystyy podcastin tekijän kanssa. Tässä on tosi vahvana se akateeminen paine, että kun on niinku
pakko mennä kouluun ja pakko opiskella ja mitään muuta ei voi tehdä, vaan se on pakko tehdä se, koska niin sanotaan. Tässä käsitellään myös erilaisia seksuaalisuuksia ja semmoista vähän turvatonta kotia. Mä suosittelisin tätä ehkä niille, joille on tuttua se painostus, että nyt pitää opiskella ja pitää mennä kouluihin ja semmoista. Ja sit ehkä aseksuaaleille. Mä en itse asiassa jo pidemmän aikaa miettinyt, että mä saattaisin itse olla demi, mutta mä en löytänyt tästä hirveästi samaistumispintaa, vaikka täällä olikin tää yksi hahmo, demiseksuaali. Ja se johtui sit siitä, että mä en vaan tykännyt siitä hahmosta. Musta se oli ärsyttävä. Mä en välittänyt hänestä. Annoin tällekin kirjalle 3 tähteä. Sitten mä luin Camilla Steenin Kadonneen kylän. Mä rohkaistuin pyytämään tästä arvostelukappaletta kustantajalta, joten kiitos Bazaar-kustannukselle, kun he tämän minulle lähettivät. Mä olin niin helpottunut, että mä tykkäsin tästä ihan älyttömästi. Täällä oli itse asiassa 2 suomentajaa, Jänis Louhivuori ja Risto K. Träff. Tässä on päähenkilönä tämmönen Alice, joka haluaa kuvata dokumenttielokuvan tämmöisestä kaivoskylästä, mistä hänen iso tai iso äitinsä on kotoisin. Ja siis se on semmoinen kaivoskylä, että 50-luvun loppupuolella kaikki sen noin 900 asukasta katosi johonkin. Eikä kukaan tiedä, että mitä siellä tapahtui ja mihin ne katosi. Sieltä löytyi silloin vaan torilta yksi nainen, joka oli kivitetty kuoliaaksi, ja sitten yhdestä rakennuksesta itkevä vauva. Tässä kirjassa liikutaan 2 ajassa, Alicen ja hänen kuvaustiiminsä kanssa siellä, kun ne menee sinne kylään ensimmäistä kertaa, vähän katteleen paikkoja, etsiin hyviä kuvauspaikkoja, ottamaan vähän materiaalia, millä ne voisi saada rahoitusta tälle dokumentilleen. Ja sitten toinen aikataso on siellä 50-luvulla tapahtumissa ennen, kuin ne tyypit katosi sieltä kylästä. Kustantajan sivuilla tämä oli luokiteltu jännäriksi, mutta mä oon niin nössö, että mä sanoisin, että tää lipsuu välillä vähän semmosen kauhun puolelle. Mä ainakin olin aika kauhuissani. Ja siis mulla kesti tämän lukemisessa sen takia niin pitkään, että mä oon ihminen, joka kaikkein eniten lukee ennen nukkumaanmenoa. Ja sit mä en oikein voinut aina lukea tätä ennen nukkumaanmenoa, kun sit mä en pystynyt nukkumaan, kun mua pelotti. Kaikista parhaiten mä sain tätä luettua hellepäivänä tuossa takapihan terassilla. Ei pelottanut yhtään niin paljon. Mut siis musta tää oli tosi viihdyttävä, musta oli tosi jännä. Mä tykkäsin tästä loppuratkaisusta ja mä annoin tälle 4 tähteä. Kaikille tää ei valitettavasti selvästikään toimi, koska tää oli mun ja Lauran lukupiirikirja ja Laura antoi tälle 2 tähteä. Sitten kuukauden viimeisenä kirjana oli Suzanne Collinsin tää uusi nälkäpelikirja. Sillä on hirvittävän pitkä nimi. Nälkäpeli, ballaadi laululinnuista ja käärmeistä. Voisiko jo loppua tämä trendi, tämä kirjan nimi trendi, tämä ärsyttää mua. Tänne oli suomentanut Helene Pytsov, mä en osaa lausua hänen sukunimeään. Ja lukijana oli Markus Ilkka Uolevi, mikä oli vähän mysteeri. Mun piti aloittaa se kirjan kuuntelu uudestaan, että mä sain sen selville, koska sitä ei näkynyt BookBeatin tiedoissa. Ja siis tää oli jo 3. luettu uutuuskirja tälle kuukaudelle. Tämä oli uuvuttava 17 tuntia pitkä ja tämä oli aika tylsä ja semmoisen ajan sitten tuhlasin elämästäni. Tämä on siis näiden aiemmin ilmestyneiden nälkäpelikirjojen tämmöinen esiosa. Tämä kertoo siitä ajasta, kun vietetään 10. nälkäpeliä. Ja silloin ensimmäistä kertaa näillä kilpailijoilla on tämmöiset ohjaajat, jotka valitaan tämmöisestä koulusta. Ja meidän päähenkilö on sitten tämä tuleva presidentti Snow. Ja hän saa sitten ohjattavakseen vyöhykkeen 12. naiskilpailijan, joka on sitten kaikista epätoivotuin. Sitten Snowlla on myös isot panokset tässä pelissä, koska ensimmäistä kertaa sitten tämä ohjaaja myös hyötyy sitten, jos se hänen ohjattavansa voittaa pelin. Sitten just tänä vuonna tähän peliin kehitellään tosi paljon semmoisia asioita, jotka on meille sitten tuttuja niistä aiemmista kirjoista. Esimerkiksi, että on nämä dronet, jotka vie näille kilpailijoille vettä ja ruokaa. Ja sitten on just näitä sponsoreita ja saa lyödä vetoa voittajasta ja sen semmoista. Mua ei yhtään kiinnostanut tää itse nälkäpeli. Se, että me seurattiin sitä niin kuin katsojan näkökulmasta, niin se oli ihan tosi tylsää. Mua kiinnosti vaan ne pari päätyyppiä. Ja sitten mä olin ihan sekaisin niistä kaikista muista kilpailijoista. Ja siis mun mielestä vaan Snown tarinaa ei ollut niin kuin tarpeellista kertoa. Ja sitten se loppu. Mä en nyt spoilaa.
mutta se oli vähän semmoinen ärsyttävän juupas, eipäs. Ja sitten yhtäkkiä se oli vaan loppu silleen. Lukija oli muuten ihan ok. Mulla tuli vaan siitä vähän semmoinen fiilis, että onko tämä tehty vähän silleen kiireellä, kun tämä suomennos ilmestyi samaan aikaan kuin se alkuperäinen kirja. Muuten hän luki ihan hyvin, mutta mua hämmensi jotkut hänen tapansa lausua asioita. Mä oletan, että ne leffat on tehty silleen, että tätä kirjailijaa on niinku konsultoitu, että hän on ollut mukana ja kertonut asioita. Ja leffoissahan sen paikan nimi on Panem. Ja mä oon olettanut, että se on oikein. Ja sitten tää lukija suurimman osan ajasta luki koko aika, että Painem. Ja se hämäsi mua tosi paljon, mutta sitten taas välillä musta tuntuu, että se ei sanonut sitä silleen, vaan että se olisi sanonut sen oikein. Mutta musta tuntuu, että se vähän vaihteli. Sitten tässä kirjassa oli yksi hahmo, jonka nimi oli Persephone, niin kuin Persephone, niin vähän särki sielua siinä vaiheessa, kun se sanottiin jotenkin tosi monta kertaa lyhyen ajan sisällä. Ja sitten hän lausui sen Persephone. All in all, tää oli aika pettymyskirja ja mä annoin tälle 2 tähteä. Mun piti julkaista kuukauden luetut jo viime viikon sunnuntaina, mut sit mun piti yrittää ahtaa vielä viimeiseen viikon loppuun 1 äänikirja. Joten sit mun piti siirtää tää seuraavalle viikolle. Mut sit siinä kävikin silleen, että mä en saanut keskityttyä siihen äänikirjaan. Ja se jäi mulla kesken. Ja se poistui BookBeatistä. Mutta minäpä vaihdoin Storytelin asiakkaaksi, koska screw you! Mä oon vaan jotenkin niin kyllästynyt siihen, että BookBeatistä katoo kirjoja ihan yhtäkkiä ilman, että he siitä minkäännäköistä ilmoitusta tekee muuta kuin semmoinen pieni maininta aina siinä kirjassa, jossa hoksaat sen kirjan tiedot avata. Jotenkin ehkä kaipaisin tämmöistä avointa kommunikointia vähän enemmän. Mulla on nyt sitten Storytel 2 kuukautta kokeilussa ja toivon, että se tällä kertaa toimii mun puhelimella, koska viimeksi kun mä olen Storytelia käyttänyt, niin mä vaihdoin siitä pois just sen takia, että e-kirjat lakkas toimimasta. Mä scrollasin seuraavaa sivua ja sivunumerot vaan vaihtu, mutta se teksti ei vaihtunut yhtään mihinkään. Anteeksi! Kamera lakkas kuvaamasta. Mä en enää muista, mitä mä sanoin. Ja missä vaiheessa se lakkas kuvaamasta. Mut niin, mulla on tällä hetkellä nyt ihana jälleen näkeminen Storytelin kanssa. Rakastan sen kategorioita ja toivon syvästi, että se myös teknisesti toimii. Koska jos mä oon kuukauden päässä tässä ja valitan, että se ei toimi, niin mä en tiedä, mihin palveluun mä sitten vaihdan, kun kaikki loput on varmaan huonompia valikoimaltaan. Mutta tässä oli toukokuun luetut kirjat. Oliko tällä videolla jotain kirjoja, mitä sä oot lukenut? Kiitos kun katsoit videon. Nähdään taas ensi kerralla. Moikka!